Kaikille sohtia tässä. No mielellä ei tulisi spinnailla tällä kertaa. Ei tuu spinnailla spaassa. Pitäis laittaa vaan OK tonne. Vähän kun ei oo nähnyt kaikkia vielä. Kaikki ok.
Nyt on ainakin hyvä rata. Missä pääsee ajaa? Pitäis päästä aika nopeita aikaa tää 2.15 pintaa tai jopa alue. Oi voi.
pitäisi mennä paljon lujempaa. Tai ei saisi käydä. Jotenkin perä on niinku tässä. Lasketaan se sata. Vähän liian elävä. Miten pitkä tää kisa on? Tää on aika jo 15 minuuttia sitten, sen jälkeen no kestää jonkun aikaa, tulee tulokset sun muut, mutta sitä kisa on itsessään tunni. Eli menisikö tää johonkin? Jos tässä kun aikaajat alkaa, niin 1,5 tuntia. Vajaa 2 tuntia, riippuu miten tää nyt sujuu sitten nämä muut. Mä oon kyllä tän jälkeen finaalis. Todennäköisesti, että varsinkin jos siihen joutuu taistelemaan paljon, niin et kattoo sit sitä pelailu joku toinen päivä. No en mä voi tätä luovuttaa, jos tästä tulee farsi, koska muuten tulee rankkua. Jos lähtee keskirakekuitilla. Ja kyllä tässä mä veikkaan, että mun vauhti on sen verran hyvä, että kyllä tässä ihan hyvät pisteet tulee, vaikka meniskin vähän pieleen. On damaget, tietenkin. Mun ne on kyllä äkkiä korjattu, että se on yli 3 sekuntia tuolla yliaikaa varikolla. Ja se joutuu korjaamaan. Tämä voisi olla 5. Mut kuitenkin ei kauhean kauan. Olisi tarkoitus kuitenkin ajaa hyvin, kun kuitenkin tokalla siellä tämän sarjan tuloksissa vielä. Pahimmat haasteet nyt taitaa olla Kivinen ja sitten Max Out.
Maxin näköjään meni pieleen kierros. Snowkalki meni. Eessä oleva omkki saattaa saada hyvää ajan. Kuitenkin saa imua koko ajan. Vähän jäi portsi niinku tohon eteen. Saattaa pilata mun kierroksen, kun mä menin vähän leveeks ton. Ja niinhän siinä kävi. Joo, vikas sektorissa melkein 2,5 takki. Saatan protestoida ton. En tiedä, tuliko tossa osuma vai ei, mutta vaikutti silti mun kierroksen. Mun mielestä onneksi on vielä 2 kierrosta. Aika parantaa.
Masi laittoi paalun sitten. Ei tainnut olla hyvä ykkössektori. Kai siitä ihan tarpeeksi hyvä tuli. Tai ei tullut hyvin näköjään sitten. Onkkila on tosi hyvä kierros. Eihän tästä tuu yhtään mitään. Mun pitäis parantaa tosi paljon. Thank you.
Hyvä, kun tuntuu, että olisi mennyt paremmin nyt tuo kakkosektori, niin sitten se olikin hitaampi. Ei onnistunut aika ja... Onko se mun noin huono toi kakkossektori? Sieltä jotenkin tuntui menettävän aikaa. No toivottavasti tää setupi toimii sitten. Kisassa. Viisitoista ja viisi. Joo. Liian iso ero ja liian monta jätkää välissä. Taisin lähteä sun... Olisiko Porsche Cupissa, joka oli keväällä, niin olisinkohan mä lähtenyt niinku kutosruudusta. En ymmärrä. Toivottavasti toisesta huoneesta ei sitten tuu kettää edellä vielä. Oli kyllä huono ajaa, mä oon kyllä ajanut nopeamminkin. Ainakin jonkin verran jäi kyllä tonne matkan varrelle sinne kolmossektorissa siinä tokalavedon. Voisi ottaa itse asiassa tässä videoleikkiin. Tai no eihän mun tarvitse, kun tässä on tää päällä tää striimi, enkä mä pystyis muutenkaan. No kuitenkin, niin se jäi ainakin tohon. Saiskaa tästä kohta niin kuin lähteä. Noniin. Racer lähti jostakin syystä. Mä varmaan tuli niin huono aika jo, että... Täältä tätä.
Joo. Tällä se on mentävä sitten. Toivottavasti kisavauhti on sentään vähän parempaa kuin tuossa aikaa, jos se muihin vähetään. Joo, viidentenä. En tiedä. Pitää katsoa taas toi taktiikka, että millä aikoo vetää. Onko se kahdella stopilla vai kolmella stopilla? Thank you.
lähteä ei oikein ehtinyt harjoitella. Iso kysymysmerkki, että miten tämä menee tämä kisa. Tämä voi mennä ihan miten vaan, joko hyvin tai sitten se on just tuolla keskellä tuolla jossain. Siellä on 7-6. Aina ollut kiva rata, mutta vauhtia vaan ei ole riittänyt. Toivottavasti nyt ei ole striimistä tule mitään ilmoitusta tästä valikkomusiikista. Se oli Nyrren striimi, niin siinä tein jotain setuppisäätöjä ja oli hiljasta kuuluva musiikki, niin tuli sitten myöhemmin ilmoitus, että joo, jos mukaan saisin tästä jotain tuloja, niin en olisi saanut. Kaikki valaamista. Hienos juttus. Se on tästä se 60 minuuttia, eli se on 8:30 about. Vähän sen jälkeen päättyy. Kuittaako Steami? Kyllä kuittaa. Vielä on minuutti. No justiinsa. Se on niin kuin minimivaatisuus periaatteessa olisi se, että mä olisin kiviseneellä. Pystyisin vähän niin kuin varmistaa sitä mun toka-asiaa sarjassa. Mut huonolta näyttää tässä vaiheessa. Se jää vähän niin kuin siitä viimeiseen kisaan. 2 tuntia Le Mans. Siitä tulee varmaan ihan hieno. Viikon päästä. Joo, nyt pudottiin aika paljon.
Saakeli toi ulkopuolella oli tosi hyvä linja. Saatti lähti saman tien. Muuta aika lailla tässä samassa kasassa. Kaksia. Tosi. Vähän liikaa kaasua. En päässyt ohi. Olisi pakko päästä ohi, ettei Mirkku petos painosta. Sinne. Selvä. Käänny. Sori, mä olisin vähän haliohis.
kolme rinna. Tuli kontaktia, niin mä joudun sitten tonne. Tosi huono lähtö kyllä nyt. Ja nyt ei oo pitookaan enää. Se on just tätä, että pitää mennä tunkemaan itteensä kolme rinnan. Minne on hetken jäässä nämä renkat. Jostakin virheä. Pitääkö mun nyt Hoksonia rupea puolustamaan? No tietenkin pitää. Kun ihan pientä pätkimistä Mirkkuliisella. Pakko oli vähän käydä jarrulla tossa. Huonosti otti tohon. Ja taas puolustamaan.
Kiva, kun mä haluaisin kivetä takas tuonne mun paikalle, mutta ei. Kyllä pitää kaikkien haastaa. Joo, minne mun pito katos taas. Joo. Missä on jarrut, missä on pito? Kaikki vaan katos yhtäkkiä. Nyt vaan ottamaan tää joukko kiinni. Justiinsa. Mä en niinku tiedä, missä kohti mun pitää tuolla jarruttaa, kun mä normaalisti jarrutan, se menee pitkäksi. Sit jos mä jarrutan aikaisemmin, sit se ihan hirveesti aikaisemmin jarruttaa kuin muut. Kun missä ei oo mitään niinku selvää jarrupaikkaa.
Sori, pakko olla aggressiivinen. Toivottavasti porukka ei pahastu noista mun liikkeistä, mutta... Pakko jotain tehdä. Ei taida olla tarpeeksi, kun takana on saakeli servoletti. En saa imua. Tai en tiedä. Mielenkiintoinen kisa ainakin. Justiisa näin. No siihen se meni sit se kisa. Kiitos Nikolle, kun pitää tulla sitten manaamaan aina. Ja siinä meni mun kisa sitten, kiitos. Kiitos kun manaatte mun kisoja, niin varmasti menee sitten pieleen. Ja miten se tostakin lähti? Ihan pikkusen osuu. Ai niin, kun tässä on se sakli järjestelmä, että tota... Ai niin, nyt mä painoin, että tää ei korjaa niitä. No ei tietenkään. Kaikki menee taas niin hienosti. Kiitos tän sakli jäämekanismin tässä pelissä. Osuu pikkusen sinne vihreelle. Radan ulkopuolelle, niin sit se on jäätä. Kiva ajaa sitten 40 minuuttia yksi. Sinne meni ne haaveet tokasta sijastakin. Mä en ymmärrä, miten muut pysty jarruttamaan niin paljon aikaisemmin, siis myöhemmin mutkia sitten, en tiedä. Tän takia mäkin haluaisin vähän niin kuin enemmän tukea sieltä tiimin puolelta. Muuta ei ehdi sielläkään kuin ehkä just tota taktiikat, jos sitäkään. Mikä ei sit onnistunut?
15 sekuntia seuraavaksi. Tää on ihan sunnuntai, ei ole, ei mulla ole mitään mahdollisuutta ottaa muita kiinni enää. Mahtavat fysiikat. Nyt jos mä saisin korjattua tää autonkin, niin olisi kiva. Mua ärsyttää. Mä teen yhden virheen koko kisassa. Ja sitten se kostautuu monella sijalla. Tai voitolla tai muulla. Se oli ihan sama tuolla sarja ekas kisassa Lakunassa. Yksi virhe ja siinä saattoi mennä voitto. Nyt tästä on yksi virhe ja siihen saattoi mennä vitossia vähintään. Ja siitä kun pikkusen hipasee johonkin. Hyvä, nyt tää ei käynyt edes näin sakin softeilla. Uskalla yhtä ajaa enää. Jotta mä haluaisin nousta ylemmäs, niin mun pitäisi ottaa tyyliin niinku sekunnin kiinni per kierros. Ei tää käänny tää koko auto. Näköjään tässä ei kaikkea korjattu sitten. Pakko olla näillä softeen niin kauan,
kauan, että mä saan noita muita kiinni. Koska ei ole samassa paikassa lähtenyt. Nyt tietenkin sit kisassa. Jotenkin tuntuu, jos mä mokaan, niin se on aina kisassa, jos mä mokaan pahasti.
No onneksi mä en toivottavan kauas tippunut, mutta on tää aika lailla taputeltu kuitenkin. Vielä kun loput ottaa sitten... softit loppuu ja mulla on mediumit. Näköjään etäisyydessä olisi jo. Jos olisin heti korjannut, niin saattaisi olla ihan peräskin. Ihan varmasti lopussa joku kärki ottaa noi softit, niin aika menee alle 15. Aika varmasti. Omkille näkee tulos tosi hyvä kisa. Sitten siellä taistelee Max Out ja Kivinen just se, mitä ei olisi saanut tapahtua. Max Out tekee muuhun enemmän eroja ja Kivinenkin pääsee ohi.
tai pakka puolustasin muita vastaan, niin näitä viimeisiäkin pisteitä. Kahdenneksitoista Pariisi-asentaa saatu. Lopussa pääsee vielä liske. Jos muilta ehtii sulaa henkaa. Täys keskittyminen tähän loppuun. Thank you.
Voi olla, että mä pääsin vielä haastamaan tohon seuraavassa sijasta, jopa kymppisijasta, jos ränkki ja kapeli alkaa tossa taistaa. Tai no, enemmän kuin jos. Voi olla, että saankin mahdollisuuden kapeliin vastaavina.
mieluummin tuun suoralla ohi. Yksi kierros on aika. Sain se tehty. Jaha. Jaa! Siitä ei päässykään sitten. Ihan oikeesti. Mä menetin tohon sitten 3 sijaa. Kaiken mun... Kiva homma, kapelli. Kaiken ton... taistelun jälkeen... En mä pääse vielä jotenkin... Parisia paremmin. Ei, pitää sit tulla suoraan perään ja mä menetän ne loputkin pisteet. Ihan sama olisinko sitten tehnyt tota nousua vai en.
Mä otin vielä sen keskilinjaa siitä. Ei olisi tarvinnut syöksyä sinne. Ja tietenkin se resettaa, mut sitten mä menetän kaikki ne sijat. Ihan oikeesti. Joo, mun tuuri on taas sitä maailman parasta näköjään. No näkee taas se viikko, että mikä ei saa onnistua. Eipä jäänyt oikein mitään käteen tästä.